Aamu kotona. Hyvää huomenta, nousehan ylös. Vielä 5 minuuttia, kiitos. Ei käy, kello on jo 8. Oikeasti, olen tosi väsynyt. Sinun täytyy töihin tänään, muistatko? Aivan, unohdin sen. Tule nyt unikeon ja mene suihkuun. Hyvä on. Nousen nyt. Kiirehdi vähän, ole hyvä. Yritän olla nopeampi. Olit eilen myöhään hereillä. Kyllä, katselin puhelinta pitkään. Se näkyy nyt aamulla. Pää tuntuu vielä hitaalta. Keitin sinulle kahvia. Olet paras, kiitos. Kahvi on vielä tosi kuumaa. Täydellistä, tarvitsen sitä nyt. Mitä haluat aamupalaksi? Haluaisin lettuja. Valitettavasti maito on loppu. Voi ei, se on harmi. Tehdään sitten munia ja leipää. Munat ja ruisleipä käy hyvin. Keitä nyt munat. Sillä välin paahdan leivän. Yhdessä kaikki sujuu nopeammin. Niin pääsemme ajoissa töihin. Haluatko teetä vai kahvia? Otan kahvia kuten aina. Muuten, missä puhelimesi on tänään? Ehkä se on sohvalla. En nähnyt sitä siellä. Sitten ehkä kylpyhuoneessa. Katso keittiötasolta. Aivan, löysin sen sieltä. Hukkaan puhelimesi joka päivä. Niin käy minulle usein. Sinun pitäisi olla tarkempi. Päätän sen joka aamu. Tänään unohdit melkein avaimetkin. Ilman sinua olisin usein myöhässä. Aamupala on nyt valmis. Kiitos, minulla on kova nälkä. Syö nopeasti, meidän pitää lähteä. Anna vielä 1 minuutti. Aamiaispöydässä. Voi ei, kaadoin kahvin. Oi voi, oletko vielä väsynyt? Kyllä, käteni ovat tänään hitaat. Ei hätää, sellaista sattuu. Anteeksi, pöytä on ihan märkä. Haen nopeasti liinan. Kiitos, en halunnut tätä. Älä huoli, se on vain kahvia. Onneksi lattialle ei tipahtanut mitään. Niin, se on hyvä. Tarvitsen todella kahvini ensin. Istu rauhassa ja rentoudu hetki. Kiitos, en ole vielä hereillä. Haluatko uuden kupin kahvia? Kyllä, kiitos. Pidän sen nyt paremmin. Tässä uusi kuppi. Kiitos, nyt olen varovainen. Nukuitko huonosti tänä yönä? Kyllä, valvoin pitkään. Ajattelitko töitä? Kyllä, mielessä pyöri paljon asioita. Tiedän tunteen hyvin. Onneksi on aamiainen. Haluatko ensin syödä vai juoda? Juon ensin kulauksen kahvia. Haluatko ruisleipää vai munan? Ruisleipää kiitos voilla. Teenkö sinulle myös munan? Kyllä, pehmeä muna olisi hyvä. Ole hyvä, varo, se on kuuma. Kiitos, olen tänään kömpelö. Johtuu varmasti aikaisesta aamusta. Kyllä, aamiaisen jälkeen on parempi. Juotko toisen kupin kahvia? En. 1 riittää nyt. Onko sinulla tänään paljon tekemistä? Kyllä, minulla on muutama tapaaminen. Syö rauhassa, mutta lähdemme pian. Kyllä, kiirehdin. Voitko paremmin nyt? Kyllä, nyt olen virkeämpi. Hyvä, aloitetaan päivä heti. Vaatekaapilla. Voi ei, luulen, että puin väärän paidan. Mikä hätänä? Halusin mustan paidan, mutta tämä on tumman sininen. Ei sitä näe, mutta valossa kyllä. Nyt tunnen oloni vähän noloksi. Älä huoli, tumman sininen sopii sinulle. Ihanko totta? En ole varma. Kyllä, väri sopii hyvin housuihisi. Entä takki? Harmaa takki sopii paremmin kuin ruskea. Värit ovat aamulla tosi hankalia. Huomaan, et ole vielä hereillä. Lisäksi minulla on eri sukat jalassa. Voi ei, se on tosi noloa. Molemmat ovat tummat,
Huomaako kukaan? Ehkä ei, mutta minä huomaan. Kannattaako vaihtaa sukat? Kyllä, parempi nyt kuin myöhemmin. Missä mustat sukat ovat? Alalaatikossa, vasemmalla. Löysin ne. Entä paita, haluatko valkoisen vai sinisen? Valkoisen, se näyttää siistiltä. Valkoinen on hyvä, mutta varo aamiaisella. Joo, varmaan sotken taas jotain. Pue se mieluummin vasta aamiaisen jälkeen. Hyvä idea. Mitkä kengät laitat jalkaan? Mustat kengät. Ne sopivat kaikkeen hyvin. Näyttääkö asun nyt hyvältä? Kyllä, nyt kaikki on tasapainossa. Kiitos, olisin hukassa ilman sinua. Sitä varten olen täällä. Värit eivät todellakaan ole vahvuuteni. Ei hätää, yhdessä onnistumme. Kylpyhuoneessa. Voi ei, tämä on minulle nyt tosi noloa. Mitä tapahtui? Minä läikytin hammastahnaa paidalleni. Voi ei, juuri ennen töitä. Niin. Ja paita oli oikeasti puhdas. Odota hetki, haen kostean liinan. Kiitos, olen tänään tosi kömpelö. Pysy paikallasi, niin tahra lähtee paremmin. Näkyykö se vielä? Hieman, mutta se on jo vaaleampi. Tämä tapahtuu minulle aina kylpyhuoneessa. Ehkä olet vielä liian väsynyt. Niin, en ollut ihan hereillä harjatessani hampaita. Oletko jo pessyt kasvosi? Aioin tehdä sen juuri nyt. Sitten olen nyt tarkempi, kiitos. Kyllä, yritän. Onko vesi liian kylmää vai liian lämmintä? Se on vähän liian kylmää. Käännä hanaa vähän vasemmalle. Ahaa, nyt on parempi. Onko pyyhkeesi valmiina? Ei, en löydä sitä. Se roikkuu oven takana. Aivan, siinä se on. Harjaatko aina aamulla hampaasi täällä? Kyllä joka aamu, vaikka olen väsynyt. Käytätkö sähkö- vai tavallista hammasharjaa? Sähköhammasharjaa. Silloin roiskuu joskus enemmän. Kyllä, huomasin sen juuri. Oletko nyt valmis kylppärissä? Kyllä, olen kohta valmis. Sitten voimme lähteä heti. Hyvä, toivottavasti mitään ei enää tapahdu. Aamu on melkein ohi. Kiitos avusta kylpyhuoneessa. Eipä kestä. Sateenvarjo unohtunut. Voi ei, sataa tosi kovaa. Niin, ja unohdit sateenvarjon. Tämä on nyt tosi noloa. Et katsonut äsken ikkunasta? Katsoin, mutta en muistanut. Nyt olet jo ihan märkä. Niin, takkini on aivan läpimärkä. Haluatko palata hakemaan varjon? Ei, nyt on jo liian myöhäistä. Onko sinulla edes huppua? On, mutta se ei auta paljoa. Mene lähemmäs katoksen alle. Hyvä idea, täällä on kuivempaa. Seuraavalla kerralla jätä varjo oven viereen. Aina päätän tehdä niin. Annan sinulle sateenvarjoni. Ei, silloin sinä kastut. Voimme jakaa sen. Hyvä, tullaan lähemmäs toisiamme. Varo, ettei lätäkkö ole siinä. Myöhäistä, astuin jo siihen. Nyt kenkäsi ovat myös märät. Tänään kaikki menee pieleen. Ajattele positiivisesti. Se on vain vettä. Totta, kuivaksi tullaan taas. Tule mennään nopeasti eteenpäin. Niin, ennen kuin sataa kovemmin. Seuraavalla kerralla teemme sadelistan. Sateenvarjolistan kärkeen. Sitten nauramme myöhemmin asialle. Niin, tämä on jo melkein hauskaa. Otin väärän bussin. Voi ei, luulen, että tämä on väärä bussi. Mitä tarkoitat? Pysäkit näyttävät aivan erilaisilta kuin yleensä. Katsoitko bussin numeroa? Nousin vain kyytiin. Mikä numero tämä on?
Tämä on bussi 34, tarvitsen 43. Sitten menemme väärään suuntaan. Niin, nolottaa nyt. Älä huoli, näin käy monille. Tiedätkö, missä voimme jäädä pois? Kyllä, seuraavalla pysäkillä. Voimmeko vaihtaa siellä? Kyllä, sieltä kulkee oikea bussi. Toivottavasti olemme silti ajoissa. Ehkä muutaman minuutin myöhässä. Harmittaa, olin tänään hyvin valmistautunut. Paitsi bussin kanssa. Niin juuri. Katso, tuossa on jo seuraava pysäkki. Hyvä, hypätään heti pois. Sitten menemme vain toiselle puolelle. Kiitos, ilman sinua olisin eksyksissä. Ei se mitään. Ensi kerralla katson tarkemmin. Niin, varsinkin aamulla. Silloin en ole vielä hereillä. Sen huomaa. Nyt voimme ainakin nauraa. Niin, huono alku ei tarkoita huonoa päivää. Puhelimen akku tyhjä. Voi ei, puhelimeni sammui juuri. Oikeasti, juuri ulkona. Joo, akku on aivan tyhjä. Etkö ladannut sitä aamulla? En, unohdin sen. Se on nyt hankalaa. Niin, tarvitsen puhelinta matkalle. Tarvitsetko sitä navigointiin? Joo, ja viesteihin. Onko sinulla latauskaapeli mukana? Ei, valitettavasti ei. Ehkä voimme ladata jossain, Missä sitten? tuolla kahvilassa. Hyvä idea. Tai teen pikaisen hotspotin. Se auttaa vain hetken. Totta, ilman akkua ei toimi. Tunnen oloni nyt vähän eksyneeksi. Älä huoli, keksimme ratkaisun. Tiedätkö reitin ilman puhelinta? Joo, suurin piirtein tiedän reitin. Sitten seuraan sinua. Tule vain mukaan. Seuraavalla kerralla lataan puhelimen ajoissa. Tai otat varavirtalähteen mukaan. Joo, se olisi fiksua. Tule, mennään ensin kahvilaan. Kiitos, se pelastaa minut nyt. Ei hätää. Nyt huomaan, kuinka tärkeä puhelin on. Niin, mutta pärjää myös ilman. Totta, avun kanssa onnistuu kaikki. Ravintolassa. Anteeksi, luulen, että tein jotain noloa. Mitä oikein tapahtui? Laitoin juuri kahviini suolaa sokerin sijaan. Voi ei, se maistuu varmasti kamalalta. Kyllä, huomasin sen heti. Miksi et katsonut tarkemmin? Tölkit näyttävät täällä aivan samoilta. Se on tosi harmillista. En tiedä, voinko enää juoda kahvia. Ei, tilaa mieluummin uusi. Onko se mielestäsi ok? Kyllä, tätä satuu ravintoloissa usein. Sitten kysyn heti tarjoilijalta. Kerro vain rehellisesti, mitä tapahtui. Anteeksi, voimmeko saada uuden kahvin? Mikä on syy? Laitoin vahingossa suolaa sekaan. Ei hätää, tuon teille uuden. Kiitos paljon. Haluatko tällä kertaa sokeria vai et? En mieluummin mitään, en luota itseeni nyt. Hyvä päätös. Toivottavasti minulle ei tapahdu tänään muuta. Päivä on vielä pitkä. Ainakin meillä on nyt jotain naurettavaa. Nolot hetket jäävät mieleen. Mutta ne tekevät elämän myös hauskemmaksi. Juuri niin.